Siinä aika Suomi on sekaisin, mitä odotat näiltä juhlilta, mitä tässä on odotettu? No, hieno tulee oleen, että ei tässä kannata paljon odottaa. Meillä on mitään hajoa, mitä tapahtuu taaskaan, mutta Hornetteja ei varmaan tänä vuonna. Mutta eiköhän Kölli ja Liitto muutenkin hoida kunnon bilet. Kiitos ja onnea vielä! Jaa!